hänen... Mitä vannoa ikuista rakkautta sinulle tiedän? Ja todistaa se maailmalle. Mitäs tuumit noista kukista ja nälkäisistä alligaattoreista? Yritä saada hänet ymmärtämään. Olen vain kilpikonna. Jos murtuu taikatää, niin luoksen kiruhdan. Ja mä tunnen hänen tänne pyrkivään. Derek kulkee tiemme yhteinen. Nyt täältä ikuisuuteen. Oot sydämessäni nain. Sun läheisyytes tunsin, niin sua silmilläni hain. Niin täältä ikuisuuteen, kuin tähti taivahan, kun silmät suljen katsesta. Varma kuin aurinkon nousu, liittomme pysyvä on. Elämän ajan se kestää rajaton. Ajun täältä ikuisuuteen. Ajun täältä ikuisuuteen. On aina yksin sun. On aina yksin sun. Todella ärsyttää minua. Sinun olisi parasta totutella tähän. Eipä! Sen
innostuvan, mutta näyttää, että tarvitset vielä yhden päivän harkinta-aikaa. Jokaisen vaunuun, ehkä viisikin.